Oi. Hyvää 9. päivää. Se on tänään tämmönen vähän nopeampi luukun raaputtelu ja availu. Sieltä tulee karkki. Karkki. No kaksi niitä, niin sais vitosen. Yes. Niitä me ei haluta. No ei. Me halutaan vielä 3 nuottia. Joo, me haluten niitä nuotteja, joo. Ne olisi kiva juttu. Joo, 9. päivä. Mitäs sulla löytyy? Onko mitään kysymyksiä? Kannattaa? Ei mulla tähän väliä näkään. Ei mullakaan. Tässä on se, mikä tuli viime jaksossa. Älkää kysykö, missä luistimet on. Luistimet on jossain nyt. Se on ihan makea. On. Näin. Ja nyt kaikki siellä katsomassa, ettikää se. Löydettekö te sen? Jos sitten laittakaa kommentteihin, että teidän piti pausata sit video ennen tota. Vaikka me kukaan ei tiedä sitä silloin. Mikä imhe tämä on? Korjaa. Mitä mieltä ootte, kun on viikonloppu? No ei tykkää, mä nukuin parin tunnin päikkärin. Piti nukkua tunti, mutta hupsistahan jää 2,5 tuntia. No oli mulla sentään hauskaa. No hyvä, että mulla oli hauskaa. Pääsit ole koneella ainakin. Joo. Sitten se ainoa kysymys on enää, että miten mä tän väsäilen. Pitäisikö mun tehdä eka näin? Tässä voi sitten kestää hetki. Ja yhä sua väsyttää. Ei. Luulisit noin. Se on just heränneenä, kun on vähän tämmöstä. No ei, mulla on noin ikinä kouluaamuina. Ei ikinä. Uskokaa mun sanoen. Jos siellä on mun luokkalaiset, jotka katsoo tätä videota, niin voitteko laittaa kommentteihin alas, kuinka monelle teistä on tommonen? Kuka on väsynyt aamulla aina? Ei minä. Hyvä, jos on saa kuulkaa herännyt niin kuin aamulla. Että niin, yleensä herännyt. Ei se kuule edes herätyskellon soittoa tai mitään. En oo kuuro. No melkein oot kuuro, kun herätyskello soi. Joo. Mitäs viikonloppusuunnitelmia? Joko on joulusiivous tehty? Meillä ei. Melkein on. No ei lähelläkään kuule. Paljon on tekemistä vielä. Mutta kyllä tää tästä ennen joulua, kun ollaan siivottu, niin kaikki on hyvin. Eikö se tuu siihen taakse? Mistä minä? Siihen, no kun tuossahan kuvassa näkyy, että se on sen. Ei kun se tuleekin siihen päälle, sori. Sano itse, mitä sä tän tekisit. No just. Tuli posti. Ei se noin päin ole, kelpa. Miten muuten mä saisin tän tähän? En mitenkään, koska ei pysy tässä näin. Eikö? Ei. Mites siinä kävikään? Ei pysy niin päin. En tiedä, mikä korissa tämä pitäisi olla. Minäkään tähän väliin. Se olisikohan me tehty tästä vähän hienomman, vaikka nämä on ylimääräisiä osia. Niitä voi käyttää sinne. Ja mä käytän kaikki osat. Itse asiassa ei tota ei saa tuohon keskelle. Näin on. No siitä tuli tommonen juttu. Koska ei. Mä laitan tänne yhden lisää. Ei nyt oikein tiedetä mikä se on, mutta kyllä se täällä. Ei. Vaikka nyt onkin väärinpäin täällä, mutta ei. Joo, tämmönen. Ei oo mitään väärinpäin. No äsken oli. Niin meillä on siis täältä tämä. Tämä koko juttu. Tässä on siis 3 eri juttua. Meillä on toi. Meillä on toi. Tota puolta mä nyt voin näyttää, koska se on mäsänä. No joo, siinä on tästä etukuvasta kannesta. Kaikki mitä me vaan saadaan.
Ai niin, täällä takana. Onneksi näin tullu sieltä. Onneksi näin tullu niinku näistä samoista luukuista. Mm. Niin, tää joulupukki on ollut silloin tokassa luukussa. Niinpä. Sellaista. Mut joo, nähdään huomenna. Ciao! Okay.